Morjesta pöytään. Se olisi tätä Apassilaan asiaa. Vuonna 2012 valmistui myöskin tämmöinen elokuva kuin Six Bullets, eli kuusi luotia, jonka ohjasi semmoinen mies kuin Ernie Barbaras, eli sama mies, joka ohjasi aikaisemmin Van Dammelle semmoisen elokuvan kuin Assassination Games. Käydä sitten nopeasti juoni läpi. Andrew Faden on vapauttelun entinen supertähti, joka aikoo tehdä paluun vapauttelukehiin Moldovassa. Hän saa sieltä kovan tarjouksen ja hän lähtee sinne vaimonsa ja tyttärensä kanssa. No hotellissa, kun he viettävät aikaa, heidän tytär sitten kidnapataan parvekkeelta. Ja alkaa hirveä etsiminen sitten. No, kukaan ei osaa sanoa juuta eikä jaata, joten sinne pitää palkata sellainen erikoismies nimeltä Samson Gaul, jota esittää sitten Jean-Claude Van Damme. Hän on erikoistunut tämän tyylisiin tapauksiin, eli hän nuoria tyttöjä kautta nuoria lapsia osaa etsiä sitten. Jepujee, ei mitään, juoni oli mun puolesta tässä. Aika perinteinen tarina siis on kyseessä. Puhutaan sitten itse elokuvasta. No ensimmäiset kuvat, kun lähti pyörimään, niin oli aika selvä, että vittu saatana, kun tää on taas kuvattu tuolla kuvattu tuossa Itä-Euroopassa, näissä entisissä slaavimaissa. Ja kyllä tää oli kuvattu Bukarestissa, eli Romaniassa. Ja vittu, tää on niin... Mä oon sanonut, että nämä on kaikki niin samannäköisiä, nämä on niin halvan näköisiä. Sä tiedät sen jo silloin, että Van Damme on ainoa tähti tässä elokuvassa. Sä voit unohtaa kaikki muut näyttelijät, koska sä et tiedä, ketä ne on. Ja pääpahis on hoidettu taas jostain paikallisesta pubista. Mutta elokuva saa todella paljon anteeksi väkivaltakohtauksilla. Tässä on tosi hienoja. Esimerkiksi Van Damme on semmoinen, että se ei tykkää käyttää kauheasti tuliaseita. Hän tykkää olla hiljainen. Niin hän menee puukkojen kanssa sitten. Niin se kyllä tekee siellä oli muutama sellainen puukkotappelu, joka oli oikeasti saatanan pätevä. Oikeasti todella hienoa. Tykkäsin. Siitä saa paljon anteeksi. Mutta kuten mä sanoin, tää oli niin saatanan, kun tää on tuolla Itä-Euroopassa kuvattu, niin nämä on kaikki saatana samannäköisiä. Kaiken lisäksi toi juoni oli enemmän tai vähemmän raiskattu tosta Takenista. Ainoa erotus oli vain siinä, että isipappa ei mene hakemaan, vaan he palkkaa sitten erikoismiehen sitä varten. Joten mun puolesta tästä leffasta on turha sanoa mitään. Aika mitään sanomaton tekellä. Joten lyödään tähde kesiin. Tähtiä tulee kaksi kappaletta. Kuten mä sanoin, tässä oli muutama semmonen puukkotappelukohtaus, jolla tää leffa saa paljon anteeksi. Mutta muutenhan tää leffa on semmonen näin, että mä väitän, että viikon kuluttua mä en muista tästä yhtään mitään. Siirrytäänkin seuraavaan leffaan, joka on 2012 valmistunut Alien Uprising alias UFO. Ohjaajana semmonen mies kuin Dominic Burns, ei sano mulle mitään. Joku britti se on, kattelin, että oli jonkin verran leffoja, jotka olisi voinut olla jotain genrejuttuja, mutta en tiedä koko jatkaa, enkä on hänen leffoja nähnytkään. Mutta käydäs nyt sitten leffan juonen kimppuun. Kaveriporukka viettää viikonloppua, mä en tiedä missä, ilmeisesti jossain toisessa kaupungissa. Ekaksi menee puhelimet poikki, sitten menee sähkö poikki ja seuraavana päivänä onkin jo UFOt talon yläpuolella. Joten juoni oli mun puolesta siinä. Alkaa semmonen selviämistarina, eli porukalla yritetään selvitä helvettiin sieltä kaaoksen keskeltä. Sittenhän siellä alkaa tulemaan näennäissanomaa, eli ihminen on toiselle ihmiselle peto. Tiedätkö sä, mä pidän siitä puolesta, että Van Dammessa se piirre, että hän on tosi lojaali, hän on tosi uskollinen omalle perheelleen, omille ystävilleen, omille kavereilleen, esimerkiksi ohjaajille hän on todella lojaali.
esimerkiksi käyttää tosi paljon samoja ohjaajia. Sitten on tämmöinen homma, että hän ottaa omiin elokuviinsa paljon näyttelemään muun muassa omaa tytärtään ja omaa poikaansa. Tässä leffassa on käynyt ilmeisesti niin, että Van Dammen tytär, joka on Bianca Brie, joka näyttelee tässä siis pääosaa, niin hän on varmasti saanut tyyliin ensimmäisen pääosan roolinsa, mutta siellä sopimuksessa todennäköisesti lukee joku pieni pykälä, että isipappas sitten täytyy olla vähintään 5 minuuttia siinä elokuvassa. Ja näistä asioista Dammen pitäisi pysyä nyt erossa. On ihan hyvä, että sä kannustat sun lapsia urallas ja eteenpäin sun muuta ja vähän avitat, mutta pysy itse pois hänen elokuvistaan. Se on semmoinen yksi vinkki, koska sä samalla itse sen tuhoat sen sun uras. Koska tää oli, meinaan vittu, tää oli niin huono elokuva. Damme oli tässä 5 minuuttia ja sen rooli oli, se näytteli jotain Georgia ja sitten sen roolista yritettiin tehdä jotenkin merkittävää, että siellä alettiin selittämään näiden alieneiden olemassaoloa. No siinä vaiheessa kun Damme tuli kuviin, toi leffahan oli jo menetetty vittu puoli tuntia ennen siitä, ajat sitten. Leffa oli täysin menetetty, siis ketään ei varmaan kiinnostanut se leffa vitun vertaa. Sitten hän piti saada Damme ja oma tytär keskenään tappelemaan. Se oli ehkä yksi... Se oli leffan paras tappelu, mutta se oli silti ihan helvetin huonosti tehty. Sitten tässä leffassa hän näytteli semmonen mies kuin Sean Brosnan. Kyllä, kyseessä oli Pierce Brosnanin poika. Ja eipä muuten Pierce Brosnania näkynyt tässä leffassa. Hän oli ymmärtänyt poikansa uraa ihan oikein. Vittu, tää oli huono. Siis, no, itse alieneita hän ei tässä nähnyt, että tässä oli enemmänkin näitä aluksia vaan. Ja mun mielestä tää alienit ei sinänsä se varsinainen uhka edes tässä ollut, vaan tässä oli sitä näin, että ihmisen mieli alkoi sitten tekemään tepposia. Siellä alkoi, ihmiset alkoi keskenään ns. Rähisemään. Ja miksi vitussa me edes puhutaan tästä elokuvasta? Mä vaan haluaisin nyt antaa tähdet. Tää oli todella huono. Tässä oli vitu huono tappelukohtaukset. Tässä oli ylihidastuskohtauksia, tiiäksä, että vedetään turpaan, niin tuntuu, että se jumalauta se nyrkki liikkuu varmaan minuutin verran. Ennen kuin se osui siihen kohteeseen ja ei sitä ole meinattu leikata mitään pois, vaan se oli oikeesti se minuutin verran näytetty, kun se nyrkki meni sinne. Tätä elokuvaa mä en suosittele yhtään kenellekään. Välttäkää. Tähtiä tälle tulee tasan 1 kappaletta. Tää oli yhtä huono kuin Street Fighteri. Ehkä vähän jopa huonompikin. Mutta mitäs teet? Ei näillä asioilla voi mitään. Vittu saatana, semmonen vinkki Van Damme, että pysy kaukana jälkipolviesi elokuvista. Jos otat niitä johonkin elokuviin, ota se sitten omiin leffoihin pieniin sivuosiin, mutta älä jumalauta mene naamaan sekoittamaan heidän elokuviin. Niillä on omat urat, keskity sä omaan uraan. Tää elokuva oli erittäin huono ja katsomiskelvoton, pysykää kaukana, 1 tähti saa riittää. Vuonna 2012 valmistui semmonen elokuva kuin Universal Soldier Day of the Reckoning, joka on taas kerran John Hyamsin ohjaama. John Hyams hän ohjasi myöskin tämän kolmannen osan, eli Universal Soldier Regeneration. Scott Adkins esittää sellaista hahmoa kuin John. Ja se elokuva alkaa sellaisella kohtauksella, missä Luke, eli tämä Van Dammen esittämä unisoli, tappaa Johnin perheen, vaimon ja lapset. Ja John herää sen jälkeen sairaalasta täysin piästynä ja ihan vitun pahassa kunnossa. Ja alkaa sitten pikkuhiljaa tutkimaan juttua ja haluaa saada ton Luken kiinni kostaakseen perheensä murhan. Mä pidän näistä 2 viimeisimmistä Universal Soldierista. Mutta vihjeenä nyt annetaan tämmönen homma, että jos sä tän katot, niin kannattaa katsoa toi kolmososa, eli tää Regenerationi, ennen kuin sä tän katot, koska
tämän leffan tapahtumat, ne on välillä niin saatanan sekopäisiä, että ne selittyy sillä, että sä oot nähnyt sen kolmosen. Ja se kannattaa sen takia katsoa. Mitäs muuta tästä pitäisi sanoa? Tää täytyy sanoa, että tää on ihan armoton Terminator 3:n kopio. Tää olisi voinut olla hyvinkin Terminator 3. Ja pahista tässä olisi, Terminator 3:ssa olisi voinut näytellä yhtä hyvin toi Andrei the Pitbull Arlovski, joka on myöskin tässä näyttelee sellaista Magnus-nimistä putkimiestä, joka on unisoilla ja se on ilmeisesti niinku soluttautunut ihmisten keskelle. Sitten se välillä aktivoidaan. Aktivoidaan, että jos sillä annetaan joku erikoistehtävä. Ja Arlovski on tässä siis aivan mieletön. Arlovski on tämän leffan mun mielestä se kaikista isoin tähti. Hän on ihan vitun uhkava tässä ja mun mielestä hän olisi ollut mainio Terminaattorina. Niin kuin pahis Terminaattorina, mutta kun tää on unison leffa, niin kyllä se vähän syö kuitenkin, että tää oli aika armoton Terminaattor-klooni meinaa. Väkivalta ihan vitu hyvää. Se kyllä täytyy sanoa, että etenkin se alkukohtaus niin oli todella todella hienosti tehty. Oli graafista ja se oli, tiiäksä, jos te ootte nähnyt tän Maniac remakein, mikä on kuvattu suoraan niin kuin sarjamurhaaja silmistä silleen, että kädet menee ja tämmöstä. Niin se alkukohtaus on tehty silleen, että ollaan Scott Adkinsin silmistä. Tää koko juttu näytetään. Tämä oli kyllä hienosti tehty. Vielä silleen, että se menee sinne peilin eteen, sillä että naama hakattu ja tämmöstä näin. Se oli hienosti tehty. Siis sehän tää leffa oli siis hienosti tehty, ei mitään muuta, mutta tää oli vaan niin jäätävä kopio Terminaattorista. Ja sitten tää oli vielä kaikille vähän ylipitkä, mutta tässä oli semmoinen hyvä tunnelma, siitä mä pidin. No mitäs sitten Damme? Damme oli tässä pienessä osassa. Tosi lyhkässä osassa. Mä ymmärsin, että se oli alle viikon verran ollut kuvauksissa. Ja siinä oli mennyt valtaosa aikaa. Oli mennyt siihen, missä oli sitten Dammen ja Scott Adkinsin välistä tappelua suunniteltu sen verran. Ja Damme oli ollut tosi huonossa kunnossa ymmärtääkseni kuvauksissa. Ja että valtaosa hänen tappeluista teki joku muu. Sitten tässä oli Dolph Lundgren. Dolph Lundgren oli kyllä Universal Soldier. Mä rakastan sitä Scott-hahmoa, mutta tässä se oli turha. Hän on uhkaava tällä, mutta se oli aika mitään sanomaton se rooli. Ja Scottista ei ollut oikeastaan mun mielestä sitä vanhaa Scottia jäljellä enää ollenkaan. Joten ei siinä. Sitten tietenkin tässä näytteli pääosaa Scott Adkins. Hänhän, kuten mä oon jo monesti tässä maininnut, hän on todella, todella, todella taitava. Ja hän oli tässä ihan ok. Tässä on semmoinen eräänlainen vähän vaihtuu kapulat niin sanotusti Dammen kanssa tässä leffassa. Eli Damme niin kuin alkaa olen se ikääntynyt toimintatähti ja Scott Adkins olisi vähän niin kuin se jätkä, joka jatkaisi sitten Dammen perintöön. Ja sitten tässä oli tietenkin Andrei Pitbull Arlovski. Hän on vitun iso äijä, se on todella uhkaava ja helvetin taitava. Mun mielestä häntä pitäisi käyttää useammin pahiksena tuolla Hollywoodissa. Tähtiä tälle tulee 2,5 kappaletta. Olisi voinut antaa enemmän, mutta kun tää on niin armoton Terminator-kopio, että tää olisi voinut oikeasti olla yhtä hyvin nimeltä Terminator 3. Me siirrytään seuraavaan leffaan, joka on vuonna 2013 valmistunut Enemies Closer. Mulla on tää Nordic, ei kun Suomi Blu-ray, anteeksi. Ja tän leffan on ohjannut semmonen mies kuin Peter Hyams, joka on muun muassa Van Dammel ohjannut semmoset elokuvat kuin Time Cop ja Sudden Death. Tom Everett Scott esittää sellaista hahmoa kuin Henry, joka on entinen Afganistan veteraani.
ja joka työskentelee nykyään Kings Islandilla semmoisena puistovahtina. Että pitää huoleen siitä, että siellä ei sikailla, ei perseillä, ei mitään tällaista. No, sinne saapuu semmonen mies kuin Clay, joka on semmonen mustaveijari, ja hän on tulossa sitten sinne saarelle kostamaan Henrylle hänen veljensä kuolemaa, joka kuoli sitten Afganistanissa. No, samoihin aikoihin, kun tätä polemiikkia käydään läpi, niin sinne Kings Islandin eteen tippuu semmonen lentokone, joka on täynnä heroiinia. Ja rikolliset totta kai haluaa sen heroiinin talteen, ja sitä rikollisposseja johtaa semmonen mies kuin Xander, ja sitä näyttelee sitten Jean-Claude Van Damme. No ihan vittu, mä olisin niin halunnut tästä tykätä, koska tää oli Peter Hyamsin ohjaama, ja tätä on mainostettu silleen, että Van Damme näyttelee tässä ihan hardcore pahista. Ja niinhän se onkin, hardcore pahis, mutta ei Damme mun mielestä näyttele sen kummosemmin tässä. Damme on näytellyt paljon paljon paremminkin muissa elokuvissa. Mutta Dammeen tää elokuva ei missään kaadu, missään tapauksessa kaadu, vaan se kaatuu omasta mielestäni lähinnä näihin kahteen pääosan esittäjään, eli tähän Tom Everett Scottin esittämään Henryin ja Orlando Jonesin esittämään Clayhin. He eivät kumpikaan sovi tohon. Ne on jotenkin niin pehmosia. He eivät osaa mitään sen kummosempia temppuja, ei mitään. Mitäs muuta pitäisi sanoa? Elokuva on tosi halvan näköinen. Mä en olisi uskonut, että Hyams saa tästä niinku halvan näköisen. Tää on kuvattu meinaan todella halvalla. Valtaosa ajasta tää on kuvattu jossain pimeässä. Ei se siihenkään kaadu. Vittu, noin pääosa esittäjät on niin ärsyttäviä. Oikeastaan Damme on ainoa semmonen, josta saa edes vähän silleen kiinni. No, vittu kun ei viitti hirveästi spoilata. On sitä mieltä, että saatte itse katsoa, joten mun puolesta tosta leffasta on ihan turhaa sen kummemmin enää puhua mitään. Kattokaa itse ja tehkää siitä sitten johtopäätökset. Joten annetaan sitten vaikka tähdet. Ja tähtiä multa tulee sitten 2 kappaletta. Olisin halunnut niin paljon tykätä tästä elokuvasta enemmän, mutta tää oli sit loppujen lopuksi kuitenkin todella mitään sanomaton elokuva, ja olisin nyt vähän toivonut, että Peter Hyams ja Damme kun viimein taas yhdessä tekee leffaa, niin että siitä olisi saatu vähän järkevämpi, mutta kun ei, niin ei. Vuonna 2014 valmistui semmonen elokuva kuin Swelter. Mulla on tää Nordic Blu-ray tässä. Kyseisen teoksen ohjaa semmonen mies kuin Keith Parmer. Ei sanonut mulle yhtään mitään, vaikka kuinka kävin selaamassa. Mitään merkittävää mies ei ollut tehnyt. Joten käydään pikaisesti juonen kimppuun. Las Vegasissa ryöstetään kasino. Ryöstäjät pääsee osittain karkuun, yhtä ryöstäjää ammutaan. Vuosia myöhemmin selviää sitten, että se ammuttu ryöstäjä ei kuollutkaan, ja saalis on samalla kanssa hävinnyt. Joten se vanha porukka vuosien jälkeen kerääntyy kasaan ja lähtee etsimään sitten sitä haavoittunutta ryöstäjää ja samalla sitä ryöstösaalista. Jäljet johtaa semmoisen paikkaan kuin Baker-niminen kylä, jossa toimii semmoinen erikoinen seriffi. Kyseessä on todella perinteinen juoni. Ryöstötarina siis. Puhutaan hetki elokuvasta. Tästä leffasta on todella vaikea sanoa mitään syväluotaisempaa. Näitä on tehty tuhansittain, näitä elokuvia. Joten millainen Damme oli? Damme oli yksi näistä ryöstäjistä. Sen nimi oli Stillman. Mä en ollut ihan varma, oliks hän niinku pahis vai hyvis.
hänellä alkoi tulla jotain moraalijuttuja siellä. Samalla ne ryöstäjät sitten, kun ne saapu sinne Bakeriin, sinne kylään, niin Stillman oli varmaan ainoa, jolla oli vähän semmoista järkeä päässä. Ne muut oli jo vittu tyyliin tappamassa kaikkia siellä. Visuaalisesti tämä elokuvahan oli aika pitkälti matkittu semmoista leffasta kuin Desperado, jonka on ohjannut semmoinen mies kuin Robert Rodriguez. Ja se oli visuaalisesti tosi paljon samannäköistä. Siellä oli samoja ilmeitä ja mentiin kahdella aseella ja oltiin niin super kuuleja olevinaan. Leffa oli entistä enemmän, sanotaan näin, leffa oli täynnä entistä enemmän semmoisia hahmoja, joissa ei ollut karismaa pätkääkään. Ketäs muita tässä oli? Tässä näytteli semmonen mies kuin Alfred Molina. Hän on ollut vaikka ja missä. Mun lempirooli häneltä on ihan ehdottomasti Boogie Nightsista, missä hän semmoisen kiinalaisen rakastajapoikansa kanssa, joka tykkää heitellä semmoisia pommeja siellä. Se oli outo, vitun outo. Outo kohtaus, mutta ihan saatana hyvä. Nauroin ihan vedet silmissä. Mitäs muuta tästä pitäisi sanoa? Jotenkin tuntuu, että onkohan tuossa Dammen perheessä käyty semmoinen keskustelu, että onko vielä jotain, mitä sä et ole tarpeeksi tehnyt, niin ei semmoinen pahis. Laitetaan sut taas pahikseksi, sitä sä et ole tarpeeksi tehnyt. Mutta kun Damme ei ollut mun mielestä tässä mikään ultimate pahis, vaan hänellä oli jonkinnäköinen moraalinen selkäranka tässä, joten voiko sitä nyt sanoa, että Dammekaan mikään hirveä pahis tässä ollut. Ketäs muita tässä näytteli? Tässä näytteli Lenny James, semmoista Bishop-nimistä hahmoa. No, Lenny James, jos ette tiedä. No varmaan Suomessa nyt valtaosa katsojista taatusti hänen tunnetuin rooli on Walking Deadissä se musta veijari, joka osaa keppiä pyörittää. Se on hänen esittämä hahmo. Mitäs muuta tästä? No, ei oikein mitään. Mä väitän taas, että 3-4 päivää tässä menee, niin mä en muista tästä leffasta oikeastaan mitään. Joten mä voisin ne tähdet nyt antaa, niin turha tästä mun mielestä enempää edes puhua. Tähtiä tulee 1,5 kappaletta. Ei saa enempää. Näitä on vittu miljoonittain tehty ja heti alkukuvista näki sen, että mä en tuu kauheasti tästä leffasta pitämään. Damme oli oikeastaan ainoa semmonen ihan oikeesti karismaäijä tässä ja Alfred Molina. Ja ne oli oikeastaan ainoat hahmot, jotka silleen mua kiinnosti, josta mä halusin pitää kiinni. Joten 1,5 tähteä on maksimi, mitä tästä saa. Ja se johtuu vaan ja ainoastaan Van Dammesta ja Alfred Molinasta. Mä laskeskelin, että 5 elokuvaa on enää jäljellä, joten mulla on ihan loppusuoralla ja ihan kohta on valmista. Joten seuraava elokuva on vuonna 2016 valmistunut Kickboxer Vengeance, jonka ohjasi semmonen mies kuin John Stockwell, jonka on ohjannut muun muassa semmosen elokuvan kuin Into the Blue, jota tähdittävät semmoset henkilöt kuin Paul Walker ja Jessica Alba. Joten käydäänpäs pikaisesti leffan juonen kimppuun. Eli Eric Sloan on jonkin näköinen kickboxing suuri sankari ja hän saa suuren rahallisen tarjouksen Thaimaasta. Hän lähtee sinne. Hän kohtaa semmoisen herran kuin Tong Po ja Tong Po tappaa hänet sinne kehään. Nämä on vähän sellaisia laittomia turnauksia, missä toi Tong Po on vähän niin kuin kurko. Nämä ei ole mitään virallisia tapahtumia, siellä lyödään tosi paljon vetoa. Siellä on myöskin aseita käytössä, joten se siitä. Joten Kurtti tulee sitten, kun kuolee veljensä kuolemasta, niin tulee sitten, tai kuulee veljensä ottelusta, niin hän ei ihan kerkee sinne itse otteluun, vaan hän näkee vaan vilauksen siitä, kun hänen veli kuolee. Joten
Hänhän alkaa sitten järjestämään kostoa Tongpoolle. Muun muassa silleen, että heräs semmonen erikoinen valmentaja nimeltä Master Durant alkaa valmentamaan häntä, jota sitten esittää Jean-Claude Van Damme. Puhutaan sitten itse elokuvasta. Kyllä, kyllä. Kysehän on remakeista ihan puhtaasti, että tässä ei ole oikeastaan omaa laitettu muuta kuin se, että Eerikki kuolee tässä. Että aikaisemmassa alkuperäisessä Eerik halvaantui. Ja sitten Van Damme lähti sinä niinku kostamaan. No, Van Dammen Kurt-hahmon hän peri semmonen mies kuin Alan Moussi. Ö-luokan potkuleffoissa näytellyt. On hän taitava, mutta karismaa on yhtä paljon kuin mun vasemman kivespussin kakkasessa rastassa. Joten kuka helvetti niinku jaksaa tätä jätkää katsoa. Mä myönnän, että kun tää elokuva tuli, niin mä olin tehnyt jo päätöksen tästä, että tää ei voi olla hyvä. Ja kyllä mä olin ihan oikeassa. Tää oli suunnattu liikaa sen ajan leffoille. Piti saatana tehdä kaiken maailman voltteja sun muuta, ja ne ei sovi tähän leffaan pätkää, että tässä puuttuu sellainen eräänlainen maltti. Jokainen tappelu pitää päättyä jotenkin ihme vitu volttiin. Onhan tää jätkä taitava, tekee voltteja ja sun muuta, mutta kun me puhutaan thai-boxingista, niin vittu, missä vitun vaiheessa thai-boxingiin on ruvettu laittamaan ensinnäkin voltteja, ja toisekseen missä vitun vaiheessa on miakat lisätty siihen. Saatana, ja sit tässä leppassa oli, tiedätkö, tää ei ollut missään nimessä tylsä. Tää oli ihan siis tässä tapahtu koko ajan. Musta tuntuu, että ihan mihin tahansa ne meni, ne aiheutti siellä ihan vitunmoista kaaosta. Ja sieltä mentiin silleen, että puolikaupunkia tappeli sit mukanaan. Ketäs muita tässä näytteli? Tässähän tätä Tong Poon roolin peri semmonen mies kuin Dave Bautista. Kyseessähän on semmonen 130-kilonen herra, joka on wrestling-maailmasta tunnettu täyteen tatuoitu ja vitun timmiskunnossa oleva äijä. Todella uhkaava wrestlingissä. Mutta tässä leffassa hänessä ei ollut pätkääkään uhkaa. Alkuperäinen Tong Po pesee lattiaa tällä Tong Poolla niin kuin ihan 1100. Ilman mitään niin kuin kysymysmerkkiäkään. Ketäs muita tässä näytteli? No tässähän on ihan helvetisti näitä UFC-ottelijoita näyttelemässä. Muun muassa George St. Pierre näytteli semmoista kavinimistä tyyppiä, jolla oli ihan aika isoki rooli. Hänhän tuli näyttelemään tähän leppaan ihan ilmaiseksi, koska hän syy, miksi hän aikanaan alkoi harrastamaan vapaaottelua kautta kamppailulajeja, johtui siitä, että hän oli nähnyt tämän kickbokser-leffan ja hän halusi tulla tähän leffaan edes jonkinnäköiseen rooliin, että hän saa tavata Van Dammen. Ja kaikki muu on plussaa. Hän saa jopa tappelukohtauksen Van Dammen kanssa ja sitä näkee sitä JSPstä, että jumalauta, hän on niin iloinen ja onnessaan, että hän ei osaa edes kännistä näytellä. Että kaikki, tämä on mennyt jo henkilökohtaiselle tasolle toi fanitus. Ketäs muita tässä sitten näytteli? No, tässähän näitä, kuten mä sanon, UFC-ottelijoista oli muita, muun muassa Fabricio Werdum näytteli tässä ja Cain Velasquez. Näihin ajankohtiin hän ne otteli keskenään, ja se oli yksi siihen aikaan UFC-historian suurimpia otteluita, missä ratkottiin sitten raskaan sarjan maailmanmestaruus. Niin tää leffa toimi eräänlaisena mainoksena varmaan. Varmaan sitten sille ottelulle myös. Sitten tässä näytteli muun muassa middleweight, onko se sitten, ei kun welterweight, onko se nyt alempi keskisarja. Maailmanmestari nimeltä Tyrone Woodley, hän oli kanssa tässä mukana. Sitten mitäs muuta paskaa tässä sitten oli? No, tässähän oli muun muassa semmoista, että kun alkuperäinen tunnelma ja alkuperäinen kuvausympäristö, kaikki se oli ihan saatana mystistä, semmoista tosi hienoa, mihin musiikit laitettiin mukaan, niin tuli ihan täydellinen tunnelma ja maailma sitten. No, tässä se täydellisesti tuhottiin. Tähän sitten laitettiin paljon muun muassa teknoa,
Teknoa ja RMPtä tappelukohtauksia, ja nämä oli vähän silleen, että voi saatana, no okei, no mä ymmärrän, ajan henki on helvetin tärkeä, sun pitää miettiä tarkkaan, mitä sä teet, etenkin musiikkien kanssa. Itse mä tykkään siitä, että musiikit palvelee itse elokuvaa, eikä elokuva palvele musiikkia. Sitten puhutaan hetki Van Dammesta. Van Damme oli todella huono, ärsyttävä. Hän näytteli siis sitä Master Duranttia. Se oli Xian siinä alkuperäisessä elokuvassa valmentajan oli tuhat kertaa parempi. Mä en ymmärrä, mikä tää Van Damme niinku... Siitä puuttu täysin semmonen, että mistä ottaa kiinni. Se oli joka kohtauksessa tuntui, että Van Damme oli erilainen. Että hän ihan aidosti vaan näytteli sitten. Oli kyllä vittu, ei. Ei lähtenyt mulle. Tää oli tosi ärsyttävä Damme. Joten mä en ala sen ärsyttävyyttä enää sen kummemmin alleviivaamaan. Kuten varmaan tuli jo selväksi, mä en tästä elokuvasta ole pitänyt lainkaan. Tää oli tosi kallis elokuva. Koska alkuperäinen hän oli ihan niinku, se ei maksanut mitään. Niin... Mulla on lähinnä vaan ihmetytti, mihin vittuun se raha on saatu. Varmasti on saatu menemään tuohon mainostamiseen ja markkinointiin. Koska mä muistan, että tätä kyllä mainostettiin. Ja hyvissä ajoin kyllä mun korviin kantautui tieto, että tämmönen on tulossa. Ja semmoista. Joten mä en enää halua tästä leffasta puhua. Mä oon nyt korvia myöten täynnä tätä. Mä annan tähtiä tälle. Yksi kappale. Mä en voi antaa yksinkertaisesti enempää. Tässä leffassa ärsytti kaikki alusta loppuun. Tässä ei ollut niin kuin murustakaan jäljellä sitä alkuperäistä elokuvaa. On ihan kiva nähdä sitä George St. Pierin intoa ja sitä lapsen intoa, että miten hienoa, että mä pääsin Dammen kanssa näyttelemään sun muuta. Se oli tosi sulosta, mutta elokuvana tää oli todella mitään sanomaton ja huono elokuva. Remake, mitä ei olisi pitänyt koskaan tehdä. Remake, mihin ei olisi mun mielestä pitänyt koskaan koskea. Oli sitten tehnyt vaikka jonkinnäköisen jatko-osan sitten, joka olisi sijoittunut jotenkin tuohon samoihin ajankohtiin. Joten yksi tähti on maksimi, mitä mä tälle annan. Joten meepä sinä tonne Videospace-sivuille tonne YouTubeen, tilaa kanava. Facebookissa käy peukuttamassa, siellä on alaosia nimeltä Videosäkki. Liity porukkaan, siellä on mehevät keskustelut päällä. Kiitos teille, me nähdään hyvin pian. Morjesta!